Hei vaan ja kiitos tästä mahdollisuudesta tulla tänne kertomaan näitä jokseenkin uunituoreita tuloksia. Tämä suomalaisten rahapelaaminen raportti on julkaistu vasta 2 päivää sitten, että niinkin tuoreesta asiasta on kysymys. Mä oon siis Anne Salonen ja toimin erikoistutkijana tupakka, rahapelit ja riippuvuusyksikössä täällä THL:ssä. Ja mä oon vuodesta 2012 lähtien työskennellyt tämän rahapelaamisen väestökyselyn parissa. Ja yhteistyössä erikoistutkija Susanna Raisamon kanssa niin me ollaan vastattu tästä suomalaisten rahapelaamisen tutkimuksen suunnittelusta ja toteutuksesta. Mä kerron lyhyesti tämän tutkimuksen toteutuksesta, pääteemoista ja keskityn pääosin näihin tuloksiin. Ja lopuksi vedän vielä yhteen sitten näitä, mitä johtopäätöksiä meidän tuloksista voidaan vetää. Tämä tutkimus on osa laajempaa tutkimussarjaa, joka alun perin ensimmäisen kerran tehtiin vuonna 2003 ja siitä lähtien 4 vuoden välein. Ja kohdejoukkona on 15-74-vuotiaat suomalaiset. Tänä vuonna tutkimukseen satunnaistettiin 7400 suomalaista ja me onnistuttiin saavuttamaan 62% vastausprosentti, mikä on huikea muutos parempaan edellisiin verrattuna. Ja tämän vuoden tutkimus toteutettiin yhteistyössä Tilastokeskuksen kanssa, että suuri kiitos tästä kuuluu Tilastokeskukselle. Ja tänään tuli jo kysymys tästä, että kuinka rehellisesti niin kuin vastaajat kertovat niin kuin rahapelaamisestaan. Ja tässä tutkimuksessa me käytettiin tietokoneavusteista puhelinhaastattelua ja on olemassa tämmöisiä kansainvälisiä tutkimuksia, missä tätä tutkimusmenetelmän osuutta on niin kuin katsottu. Ja on todettu, että jos tutkimus toteutetaan kasvokkain tehdyn haastattelun avulla, niin saadaan rehellisin tulos. Tai jos se tehdään netin välityksellä, niin saadaan jonkun verran rehellisempi tulos. Ja tämmöinen puhelinhaastattelu niin ei saada niin rehellistä tulosta. Eli käytännössä nämä tulokset voi suhteuttaa siihen, että jonkun verran niin kuin tämä menetelmä niin kuin heikentää niin kuin tätä rehellisyyttä. Ja Robert Williams Kanadassa on tehnyt ihan tällaisia laskelmia maailmanlaajuisesti näiden rahapelitutkimusten perusteella, josta voidaan laskea tämmöisiä kertoimia, jolla voidaan sitten ikään kuin saada rehellisempi tulos, mutta se on ihan eri aihe kokonaan. Viime keväänä toteutettiin molemmilla kotimaisilla kielillä ja tämä tutkimus on tosiaan perustuu tai velvoite arpajaislakiin ja toimeksianto on tullut sosiaali- ja terveysministeriöstä, joka myös rahoittaa tätä tutkimusta. Ja tänä vuonna ensimmäisen kerran näitä yhteyksiä ja muutoksia tarkasteltaessa niin raportoitiin myös tilastollisesti merkitsevät tulokset, jotta saatiin niin kuin poissuljettua tämmöisen satunnaisvaihtelun osuus. Ja tarkoitus on tehdä laajasti jatkoanalyysejä ja myös toimittaa tämä aineisto myöhemmin tuonne tietoarkistoon muiden tutkijoiden käytettäväksi. Nämä 2 ensimmäistä tutkimusteemaa on sellaisia, jotka on aikaisemmin toistunut jokseenkin samanlaisina, mutta tämä 3. läheisteema, niin sitä tänä vuonna tarkasteltiin hieman laajemmin kuin aikaisemmin. Ja myös näitä rahapelaamiseen liittyviä asenteita ja mielipiteitä, niin erityisesti mielipiteitä tarkasteltiin tänä vuonna niin kuin hieman laajemmin. Mä kerron myöhemmin tarkemmin. Ja ensimmäistä kertaa tämä raportti myöskin julkaistiin niin kuin painettuna versiona ja meidän viestintäsuunnittelija Sanna Vuoriolla tuolla on muutama versio mukana ja innokkaimmat ja eniten tarvitsevat saavat oman kirjan mukaansa. Et kannattaa lähestyä Sannaa. Sanna, heilutat sä siellä kättäs. Ja meidän rahapelaamiseen liittyviin tuloksiin. Meidän tulosten mukaan alaikäisten rahapelaaminen on vähentynyt ja vastaavasti eläkeikäisten ja nuorten aikuisten rahapelaaminen on yleistynyt. Kaiken kaikkiaankin rahapelaaminen lisääntyi 4 viime vuoden aikana, niin naisilla kuin miehillä. Ja pelatuimpia pelejä olivat Veikkauksen lottopelit, arpapelit ja raha-automaattiyhdistyksen rahapeliautomaatit muualla kuin kasinolla. Ja tämä tulos on ihan yhtenäinen aikaisempien väestökyselyiden kanssa. Miehet pelasivat kaikkia paitsi arpoja niin kuin enemmän kuin naiset. Ja alaikäisten pelaamisesta mainittakoon, että alaikäiset pelasivat eniten Ruotsin ja Viron laivoilla olevia pelejä, arpapelejä ja raha-automaattipelejä. Eli nimenomaan semmoisia pelejä, joihin ei vaadita tunnistautumista niin kuin henkilötunnisteilla. Internet-pelaaminen lisääntyi myös
koko väestön tasolla, niin naisilla kuin miehillä ja erityisesti sitten yli 34-vuotiaiden ikäryhmässä. Ja alaikäisten osalta tämä internetpelaaminen vähentyi niin, että 4% alaikäisistä oli pelannut netissä. Tässä on kuvattu näitä rahapelaamista ikäryhmittäin ja tässä näkyy nämä luvut, että tuo alaikäisten osuus tosiaan väheni ihan 10%. Ja tämä tulos on johdonmukainen just noiden Johannankin esittämien tulosten kanssa. Ja vastaavasti sitten tosiaan toi 18-24-vuotiaat, eli 2010-2011 tuli lakimuutos, jonka seurauksena rahapelaamisen ikäraja nousi 18 ja näyttäisi siltä, että tämä laki on tuottanut tulosta. Rahapeliongelmia tarkasteltaessa voidaan todeta, että naisten rahapeliongelmat on kasvaneet ja vastaavasti myöskin rahapelaaminen riskitasolla on yleistynyt tässä 4 viime vuoden aikana. Tätä rahapelaamisen ongelmallisuutta tarkasteltiin tällaisella kansainvälisesti laajasti käytetyllä mittarilla ja sen luokittelun mukaan rahapeliongelma oli 3,3% väestöstä. Ja sitten tämmöinen vakavampi rahapeliongelma, eli todennäköinen rahapeliriippuvuus oli 1,3%. Ja jos tarkastellaan sitten rahapelaamisen ongelmallisuutta laajemmin, niin 18% väestöstä oli vähintään riskitason rahapelaamista. Ja tosiaan tämä osuus, riskitason rahapelaaminenkin, oli noussut 16% tuonne 18% tässä 4 viime vuoden aikana. Rahapeliongelma oli yleisin 18-34-vuotiailla ja tosiaan kaikista yleisin tuossa 18-24-vuotiaiden ikäryhmässä. Ja niin kuin näette, niin myöskin tuo riskitason rahapelaaminen, joka on tuo vaaleanvihreä osuus, niin oli korkein tässä samassa ikäryhmässä. Tässä taulukossa on tämmöistä yksityiskohtaisempaa tietoa niin kuin riskitason rahapelaamisesta ja rahapeliongelmista erilaisten luokitteluiden avulla. Ja jos katsotaan näitä tuloksia, niin nämä ympäröivät osuudet on naisten tulokset niin kuin tämän vuoden aikana. Ja nämä kaksi ensimmäistä kategoriaa tässä kuvastaa niin kuin vähintään riskitason pelaamista. Ja niin kuin näette, niin naisten pelaaminen on lisääntynyt tässä 4 viime vuoden aikana. Ja myöskin sitten tätä rahapelaamisen rahapeliongelmaa tarkasteltaessa ja tuossa hieman tiukemmilla kriteerillä niin on myöskin lisääntynyt. Ja miesten pelaamisessa rahapeliongelmissa ei näy niin selkeää muutosta. Rahapeliongelmat oli niin yleisempiä tosiaan miehillä, mutta myöskin vastaajilla, jotka olivat pitkäaikaissairaita eläkkeellä sairauden vuoksi, työttömillä tai lomautetuilla. Ja nämä ryhmät myös pelasivat niin kuin suurimpia summia ja sitten pelasivat muita useammin niin kuin päivittäin tai useita kertoja viikossa. Ja tässä diassa on kuvattu paljon, kun pelaajat Suomessa pelasivat keskimäärin, eli 11,3 € viikossa keskimäärin. Ja nyt jos mietitte erityisesti sitä esimerkiksi näitä eläkeläisiä ja työttömiä, jotka pelaa useimmin päivittäin, niin täällä päivittäin tai lähes päivittäin pelaavien ryhmässä, niin pamahtaa tämä viikossa pelattu rahamäärä jo lähemmäksi 50 ja sitten tuossa useita kertoja viikossa pelaavilla niin lähemmäksi 35 €, että isoja summia, varsinkin jos kyseessä on pienituloisia henkilöitä keskimäärin. Ja tiedetään, että toi rahapelikäyttäytyminen niin kuin liittyy keskeisesti myös siihen ongelman kehittymiseen, ja tämän tutkimuksen perusteella rahapeliongelma oli tavallisimmin henkilöillä, jotka pelasivat useita kertoja viikossa tai päivittäin, vähintään 4 pelityyppiä ja kuluttivat yli 20 ja pelasivat netissä. Ja nämä tulokset on myös ihan linjassa kansainvälisten tutkimusten kanssa. Ja läheisnäkökulmaa tarkasteltaessa joka viidennellä vastaajalla oli ollut vähintään yksi ongelmallisesti pelaava läheinen. Ja tämä luku on pysynyt ennallaan tämän 4 viime vuoden aikana. Mutta toisaalta niiden vastaajien osuus, joilla oli vähintään 2 tai useampi läheistä, niin se oli noussut tässä 4 vuoden aikana. Ja yleisemmin tämä rahapeliongelma oli ollut itselle tärkeällä ystävällä. Ja perheenjäsenten osuus oli sitten tuo 9%. Ja siinä ryhmässä niin tavallisemmin kyseessä oli sitten oma sisko tai veli,
oma isä tai puoliso. Ja niillä vastaajilla, joiden läheisellä oli rahapeliongelma, oli itselläänkin rahapeliongelma niin kuin muuta väestöä useammin. Ja tämä oli uusi kysymys, mitä tänä vuonna tarkasteltiin, eli minkälaisia haittoja tälle vastaajalle oli koitunut läheisen rahapeliongelmasta. Ja tosiaan kaikki henkilöt, joilla oli läheinen, ongelmallisesti pelaava läheinen, eivät kokeneet näitä haittoja, vaan 12% niin kuin koko väestöstä oli kokenut. Ja tässä on nyt esitetty 3 tavallisimmin koettua niin kuin haittaa. Eli ensimmäinen oli tämä huoli läheisen hyvinvoinnista ja terveydestä. Ja sitten oli oman tunne-elämän kuormittuneisuus, eli niin kuin stressi, levottomuus, masennus, ahdistuneisuus ja tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten parisuhdeongelmat, tuolla onkin kirjoitusvirhe, mutta parisuhdeongelmat ja sitten muut ihmissuhdeongelmat. Erot, riidat, ystävyyssuhteiden katkeaminen ja tämän tyyppistä. Ja miehiä enemmän, niin naiset raportoivat näitä läheisen pelaamisesta aiheutuneita haittoja. Ja kaiken kaikkiaankin suhtautuminen rahapelaamista kohtaan on muuttunut myönteisemmäksi niin kuin väestötasolla. Ja rahapelaamista koskevia asenteita kartoitettiin tällaisella mittarilla. Ja siitä tehtiin tämmöinen luokittelu, että kielteinen asenne, neutraali asenne ja myönteinen asenne. Ja puolella vastaajista oli myönteinen asenne rahapelaamista kohtaan tänä vuonna. Ja tämä on poikkeuksellinen tulos kyllä ihan niin kuin maailmanlaajuisesti, kun kaiken kaikkiaankin väestötasolla enimmäkseen on negatiivinen näkemys. Ja 4 viime vuoden aikana näitä myönteisen asenteen omaavien osuus on noussut 10%, eli huima nousu. Miesten asenteet on naisia myönteisempiä, ja se, että oliko itse pelannut tai oliko kokenut ongelmia rahapelaamisesta, niin se vaikutti siihen, että oli kielteisempi asenne rahapelaamista kohtaan. Ja ainoa ryhmä, missä nämä asenteet ei ollut muuttunut myönteisemmäksi, oli alaikäiset, ja se myöskin tuki sitä tämän lakimuutoksen niin kuin vaikutusta. Että viesti on mennyt perille. Tässä on uusia yksittäisiä kysymyksiä, ja mainontaa, kun tiedusteltiin vastaajilta, niin 72% vastaajista oli sitä mieltä, että tämä rahapelien mainonnan nykytilanne on tyydyttävä. Ja tuolla oli ainoastaan lähes joka viides vastaaja, joka oli sitä mieltä, että pitäisi rajoittaa. Ja tosiaan tämä kerättiin viime keväänä, eli ennen kuin poliisihallituksesta tuli sitten näitä mainontaa koskevia rajoitteita. Ja tässä kysyttiin myöskin ekaa kertaa tämmöinen kysymys, että mitä mieltä vastaajat on siitä, että pitäisikö nämä rahapeliautomaatit sijoittaa tämmöisiin erillisiin pelisaleihin. Ja tässä mielipiteet jakautuivat tasaisemmin selvästi, että reilu kolmannes kannatti ehdotusta ja toinen reilu kolmannes vastusti ja sitten loput ei ottanut kantaa puoleen tai toiseen. Ja sitten kun tiedusteltiin vastaajien näkemystä siitä, että onko rahapelien ongelmapelaaminen vakava ongelma Suomessa, niin vastaajien mielipiteet oli muuttunut niin, että aikaisempaa harvempi koki, että se on vakava ongelma. Eli niin kuin mä jo mainitsin, niin toi alaikäisten rahapelaamisen vähentymisessä oli tämä myönteinen muutos, mikä varmasti osaltaan johtuu tästä lakimuutoksesta. Eläkeikäisten rahapelaamisesta me ei hirveästi Suomessa tiedetä, ja tämä on selvästi sellainen teema, mitä pitää tutkia jatkossa enemmän. Tämä naisten rahapeliongelmat on kasvussa, ja tämä on kyllä linjassa myöskin monien kansainvälisten tutkimusten kanssa, että myöskin Ruotsissa on nähtävissä ollut tällaista, ja kuvastaa tätä rahapelimyönteisempää kulttuuria ja sukupuolten tasa-arvoa rahapelaamisen suhteen. Ja tämä rahapelaaminen riskitasolla on yleistynyt, ja oli nähtävissä myöskin tällaista ongelmien kasautumista, joka näkyy siinä eläkeikäisten ja työttömien tai eläkkeellä olevien ja työttömien rahapeliongelmissa ja toisaalta myös tässä läheisnäkökulmassa. Ja tämä suhtautuminen rahapelaamista kohtaan oli todellakin muuttunut myönteisemmäksi ja varmasti osaltaan tämä laaja tarjonta ja myöskin hyvin niin kuin avoin markkinointi on osaltaan vaikuttanut tähän rahapelaamisen niin kuin normalisoitumiseen ihmisten mielipiteissä. Kiitos. Kiitos Anne, sanoisinko poikkeuksellisen selkeästä esityksestä.
Ja vielä niin tuoreista tuloksista, että niin kuin tulkinnat ei ole lukittuna. Voidaan tehdä tulkintoja ja väitteitä siitä, että mitä mikäkin numero merkitsee. Kuka haluaa aloittaa? Arvasin. Olika. Mistä arvasit? Minulla on hiukan epäselvää, että mikä lasketaan rahaa pelaamiseksi. Jos menen esimerkiksi kioskilla ja ostan 10 euroa lottokupongin, tai sitten 1000 euroa lottokupongin, niin lasketaanko sitä isompaa jo rahaa pelaamiseksi? No, tässä tutkimuksessa rahapelaaminen määriteltiin sillä lailla, että lueteltiin 18 erilaista rahapelityyppiä. Ja se sisälsi näitä Monopolin tarjoamia pelejä, mutta myöskin kaveriporukassa pelattavia rahapanoksella pelattavia pelejä ja myös ulkomaille pelattavia pelejä, jossa on rahapanos. Että ne henkilöt, jotka oli pelannut vähintään yhtä niin kuin listattua rahapelityyppiä 12 viime kuukauden aikana, niin luokiteltiin rahapelaajiksi. Lotto kuuluu. Joo, kaikki kuuluu nämä. Ihan, mitkä on niin kuin Veikkauksen, Raha-automaattiyhdistyksen ja Fintoton tarjoamia pelejä, niin joka ikinen niistä peleistä on rahapeli. Sitten Suomessa on niin 3,5 miljoonaa rahapelaajaa. Kyllä. Pelikansaa, sanotaan. Heikki Hilmo. Joo, kiitos. Kiinnostavia tuloksia. Onko teillä jotain tulkintaa siitä, että minkä takia naisten rahapelaaminen on lisääntynyt? Ja olette sitten katsonut mitään tuollaista ristiintaulukointia, että liittyykö se siihen, että ylipäätään suhtautuminen rahapeleihin on muuttunut myönteisemmäksi? No, me ei olla sitä tutkittu, että meidän tiimistä Johanna Järvinen Tassopoulushan on naisten rahapelaamista tutkinut varmaan niin kuin eniten, mutta että itse nämä mun tulkinnat lähtevät aika paljon näistä kansainvälisistä tutkimuksista ja niitä erilaisia syitä saattaa olla esimerkiksi naisten niin kuin mieltymykset erityyppisiin rahapeleihin niin kuin miehiin verrattuna. Eli naiset pelaa enemmän tämmöisiä sattumapelejä ja helposti koukuttavia pelejä ja miehet sitten tämmöisiä pokeripelejä ja urheiluvedonlyöntiä, joihin liitetään tämmöisiä taitoelementtejä sattuman lisäksi. Ja sitten on nämä pelaamisen motivaatiotekijät, että ne motivaatiotekijäthän on moninaiset, mutta että se tiedetään ihan tämmöisten kansainvälisten pitkittäistutkimusten perusteella, että ne henkilöt, jotka pelaa paetakseen niin kuin muita ongelmia, niin heille ongelma kehittyy niin kuin nopeammin ja tiedetään, että naiset pelaa miehiä enemmän niin kuin paetakseen muita elämän ongelmia, niin kuin yksinäisyyttä ja arjen haasteita ja mielenterveys- ja päihdeongelmia myöskin. Ja sitten on myöskin tietysti tämä tarjonta, naisille suunnattu tarjonta, että on tullut paljon naisille suunnattuja pelejä ja sitten myöskin tämä suhtautuminen siihen, että naiset niin kuin hyväksyttävämpää naisille myöskin pelata. Ja sitten netti on tietysti tuonut omat markkinansa myös naisille. Että tämmöisiä esimerkkejä mahdollisesti vaikuttavista tekijöistä, niin voisin ehdottaa. Johannalla varmaan tulee varmaan monia muita mieleen. Mari-Leena Nousiainen, EHYT valtuuskunnan jäsen. Onko mitenkään ennustettavissa, mitä tapahtuu, kun nämä rahapelifirmat yhdistyy? Mitä tapahtuu tälle? Laajeneeko vai supistuuko vai mitä tapahtuu? No, se, että on selvää, että näiden meidän tulosten perusteella niin tässä uuden ison peliyhtiön suunnittelussa ja toteutuksessa nämä haittojen ehkäisy tulee entistä enemmän ottaa huomioon ja kyllä varmasti tähän yhdistymiseen liittyy niin hyviä kuin huonoja puolia, että tähän vastuullisen pelaamisen toteutumiseen tulee uusia mahdollisuuksia, mutta toisaalta tietysti tulee myöskin laajempia markkinoita esimerkiksi tiettyjen peliryhmien pelaajille, kun jos samat eri firmojen pelit menee samalle nettisivustolle, niin ne, jotka on pelannut vain yhden pelejä, niin yhtäkkiä niillä onkin laajempi valikoima siinä silmien alla, että nämä on vain tämmöisiä yksittäisiä tekijöitä, mutta varmasti on sekä hyviä että huonoja puolia, mutta me ei olla tehty tällaista riskianalyysiä, että en osaa sen tarkemmin sanoa. Kiitos Anne vielä toisen kerran ja siirrytään eteenpäin ohjelmassa.